pitää paikallaan? No, se on mahdotonta pitää täysin paikallaan. Ottakaa hetki. Ottakaa hetki. On mennyt jo aika pitkään. Aika nopeaa vauhtia. Tämä taitaa onnistua ensimmäisellä. Se kiipeää nopeaa vauhtia. Tai siis hidasta vauhtia. Aika nopeeta. En mä ainakaan tollaseen pystyis. Mistä sä tiedät, et oo kokeillut? No joo. Se on ihan hyvä pointti. Se on niinku tossa kulmassa. Ei pelottavaa, että pitää tollain. Jos sun pitää itse valmistaa. Mitä tapahtuu, jos iskä tippuu? No sit noi ottaa kiinni ja iskä jää tohon. No siis sitten Ellun lähempää siis ei stratosfääriin, kun maata kiertävälle radalle. Ja iskä menee muutaman metrin alaspäin. No mut miksi iskä edes kiipee? Povokun Hannu pieräsee. Povokun Veikko pieräsee. Povo. Nyt on hieno. Lopuksi on yhdistetty köysi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mut Veikko. 12. Mut Veikko. No. Povokun sä pieräset. Ai niin, tää menee varmaan iskä YouTube-kanavalle. Voi hitsi. Iskä, pelottaako sua? No ei varmaan. Kun se varmaan haluu tippua, kun se tuntuu niin kauhean kivalta. Se on tippunut. Se on murtanut sen loonkin ja nyt se on jo solmussa toi köysi. Iskä kuolee, se on solmussa se köysi. Se oli liukkaalla trädillä ja siinä petti tollaset. Ei tollaset voi ilmoitusta. Voi. Mut se on aika epätodennäköistä. Ekallako pääs? Mäkin pääsin ekalla. Flex flex. First try! Se oli 7D+. Niinku aika kova ekalla. Sait ekalla yrityksellä 7D+. Sä et ois ikinä tehnyt 7C. Nytten siinä oli kiipeilyvideo.